Oi armias Allah, säästä sheikkikuntani pahalta, säästä kansaani, minä rukoilen, kaikki valtias Allah. Isä. Anna minun jakaa taakkasi, isä. Alisar, sinunhan pitäisi olla jo nukkumassa. Miten minä voisin nukkua, kun tiedän, että sinulla on huolia, isä? Hyvä on. Olethan sinä jo 15. Maamme on vaikeuksissa, joten on ehkä hyväkin, että sinä tiedät, mitä on tekeillä. Niin, isä, kerro. No, hyvä on. Istuhan. Meidän on mentävä ajassa kauas taaksepäin. Siihen aikaan tätä maata hallitsi pimeyden paha henki, joka kiusasi kansaa kaikenlaisilla onnettomuuksilla ja vitsauksilla. Kuivuudella, myrskyillä ja tulvilla, kulkutaudeilla ja tulipaloilla. Pimeyden paha henki teki kaikkensa vahingoittaakseen kansaamme. Itse kaikkivaltias Allah vihastui lopulta pahan hengen ilkitöihin niin, että lukitsi hänet pieneen pulloon. Ja niin onni ja rauha palasivat vihdoin ja viimein meidän maahamme. Ai, se Satu on ihan totta. Onko sekin sitten totta, että se pullo on nyt kadonnut jonnekin, isä? Ai, sinä tiedät sen, mutta tarinapa ei loppunutkaan vielä siihen. Tärkein on kertomatta. Onpa surkea tie. Tasan 2000 vuotta sitten eräs rohkea ja nokkela mies oli matkalla pääkaupunkiin. Hänen nimensä oli Aljan ja hän oli kaukainen esi-isämme. Oho. Taidanpa nukkua tässä. Hei sinä matkamies. Kutsuiko Jako minua? Kyllä, minä. Tule tänne päin. Katso taaksesi. Aivan oikein. Katso alas halkeamaan edessäsi. Älä pelkää, tänne päin. Minä olen pullossa, jonka näet. Mitä tässä pullossakaan? On niin pimeää, etten näe sinua. Oletko sinä tosiaan siellä? Olen, mutta pullo on liian ahdas. Minulle poistaisitko korkin? Miksi sinä olet siellä pullossa? Erehdyksestä. Vedä nyt korkki pois, niin annan sulle kaiken, minkä haluat. Kultarahan. Se on vaatimaton pyyntö. 2 sitten. Siitä luvusta en pidä. 8. Sekin on outo luku. No anna sitten 1000 kultarahaa. Jopa vaatimukset nousivat. Hyvä on. Saat haluamasi 1000 kultarahaa, kunhan vedät korkin pois.
Sai vapauteni. Tuntuu hyvältä. Ei, nuori mies. Minä tahdon kiittää sinua. Niin, mutta se maksaa sulle henkesi. Odota, täytä ensin lupauksesi. Hölmö, mikä lupaus? Minä olen ollut kuljettuna siihen kirottuun pulloon 8000 vuotta. Se oli kidutusta. Siellä minä päätin, että jos ikinä pääsen ulos, vielaisen ensimmäisen näkemäni olennon kostoksi siitä, että minut suljettiin sinne. Malta kuitenkin hetki vielä, herrani. Minä ymmärrän, miten hirveän vihoissasi sinä olet. Pidä vain ne kultarahat ihan kaikessa rauhassa. Tietenkin. Eikä minä välitä siitä, vaikka söisitkin minut. Sinähän sulava olet. Yhden asian tahtoisin ennen kuolemaani tietää. Minkä sitten? Haluan tietää, miten voimakas sinä olet ja onko kaikki se, mitä kerroit, totta? Minä olen kaikki voipa. Olitko ihan totta siinä pienessä pullossa? Se pullo on niin pieni ja sinä olet niin hirmuisen iso. Mitä? Epäilitkö sinä minua? En epäile, että sinä valehtelet, mutta en ymmärrä, miten sinä mahduit siihen. Minä näytän, mihin kaikki voima pystyy. Näitkö, joko uskot? Oletko sinä nyt ihan kokonaan pullossa? Olen, eikö ole ihme? On ihme. Ei odota, mitä sinä teet? Vedä korkki pois. Tollo, voimaa sinulla saattaa olla, mutta järki puuttuu päästä. Siinä meni viimeinen mahdollisuus. Niin meni, mutta älä murehdi. Minä kerron koko tarinan jälkeläisilleni niin, ettei kukaan koskaan enää avaa tätä pulloa. Missä se pullo nyt on? Kukaan ei tiedä. Sitä säilytettiin kauan täällä palatsissa, mutta vähän aikaa sitten se katosi, samalla kun täältä varastettiin muitakin esineitä. Varasko vei? Varmaankin joku sellainen, joka ei tiennyt mitään pahasta hengestä. Pullo oli hyvin arvokkaan näköinen. Mitä sinä olisit tehnyt, ellei pulloa olisi varastettu? Ajattelin panna sen alttarille ylihuomenna keskiyöllä, rukoilla Allahia vuorokauden ja sitten haudata pullon maahan. Eikö se ole enää tässä maassa? Me emme tiedä. Se on voitu viedä ulkomaille. Jos pullo on viety pois maasta, niin eihän meille mitään onnettomuuksia koidu, vaikka pimeyden paha henki pääsisi pois pullosta. Ei se mitään auta. Se palaa varmasti takaisin tänne, niin on kirjoihin kirjoitettu. Missähän se voisi tällä hetkellä olla?